eteenpäin. Ja jotta me tehdään tästä urheilullisesti vähän reilumpaa, se tarkoittaa sitä, että kun me isompikokoiset kaverit ottelee tämän kevyemmän kaverin kanssa, niin heidän pisteet, kokonaispisteet loppuviimein kerrotaan 0,9 luvulla. Eli isompien kavereiden pitää olla vähän enemmän pisteitä, jotta voivat voittaa. Ja tähän nyt sitten seuraavan ristiilun otteluun tai jotain sitten näin. Australiasta ja hänet kohtaan Kari Kivistö, Tavatia Armikeristä. Kari Kivistöhän on tosiaan otellut pro-fightteja ja outrance-fightteja jo enemmänkin. Suoraan sanottuna hänen vastaajasta en osaa sanoa millainen rekordi hänellä on, mutta Kari rakastaa tätä kategoriaa ja on ottanut näitä matseja tosiaan aikaisemminkin. Joo, tässä on nyt hauska nähdä molemmat ottelee bunklerilla. Tätä voidaan tosiaan voi otella hyvinkin vapaalla aseyhdistelmällä, kuten tuossa tahoilla on ilmeisesti, niin nyt nähdään molemmilla ottelee taas bunklerilla. Se on tosiaan täysin tässä kategoriassa ottelijan omasta mielihalusta kiinni, minkälaisen yhdistelmään tähän ottaa. Monen bunklerhan yleensä tarkoittaa sitä ottelijalla, että saattaa tykätä mennä vähän enemmän painimaan ja lähistelemään. Mutta kilpi on pienempi, niin se ei ole niin sanotusti tiellä. Joo, ja sit bunklerilla tosiaan verrataan pientä pyöreää kilpeä. Se on yleensä metallia tai sitten vastustajalla Julianilla on metallinen bunkler. Itse asiassa, jos me ollaan erittäin tarkkoja terveistä, niin meillä on tuolla vain yksi bunkleri, yksi pyöreä kilpi. Kyllä, tämä on juurikin näin, mutta me yleensä puhutaan lajin sisällä pienestä pyöreistä aina bunklereina. Pienestä pyöreistä välttämättä oikeasti. Tuossa oli se kahvakin tuossa Karin bunklerissa, niin se oli kilpi kahvasta ja oli bunkleri. 10 sekuntia! Ja tosiaan siellä saa tukihenkilöstä Karille, että Kari pisteet. Pisteet tosiaan ratkaisee, ja pitää muistaa aggressiivisesti ja lisäksi olla myös oikeasti tehokas. Tehdä ne itse, eikä vain jäädä nuomaan. Kari tosiaan on tätä kategoriaa käynyt ulkomailla kiertelemässä, koska Suomessa Karin kokoisia ottelijoita on surullisen vähän. Eli jos sä satut painoon 105-115 kiloa ja haluaisit alkaa tekemään tätä, niin hei, tuolla on yksi jätkä, joka kaipaisi treenikavereita. Kiitos, tulkaa! Niin kuin näette nyt tässä erätaululla, meidän ottelijoilla on täällä omissa kulmissa tämmöiset supportiksi kutsutut kulmamiehet, joiden tehtävä on antaa henkistä tukea, jotka arktisia neuvoja, korjata pieniä mahdollisia panssarikoja. Ready? Good, better. Aktiivinen lähtö. That's it. Yes. 2 and 3. Hyvä, Kari! Follow there! Yes, pinna, hyvä! Hyvä, jalkoihin vaan! Stop fight! Almost failure! 1 minute and a half. Quick! Kun nojailemaan, hyvä. Two and three hit combos are working really well. I'll pull this off. Jos tosiaan ei onnistu korjaan tässä annetussa ajassa, niin mitä sanoisin sitten? Mä sanoisin, että jos mä oon yhtään oikeassa, niin... Cool. So you can grab really easily with that. Yep. Your 2 fingers are free, so you just got to be careful. And then, you're probably about 45 seconds, if that, maybe 30. 2 and 3 hit combos. Gotta make him breathing. Yes.
Eli australialaiset päättivät Ready? Hei! vaihdettiin OC ja hanska ei jäänyt valmiina jatkamaan. Good, good, good. That's it. Hyvä. Yes. Hyvä. 2-3. Yes, päälle vaan. Yes. Punch, punch. Ottelijoita me voidaan kannustaa jaksamaan oikeampiin suorituksiin huutamalla, taputtamalla. Yes. Siinä lisää. Yes. 10 sekuntia, Kari. Yes. Pisteitä, Kari, viimeiset pisteet! Suolainen kirveellä tai miekalla tai mitä sitten löydä kaveria. Niin meillähän on tulossa startteeri. Missä ja milloin startteeri tulee? Ja miten siihen pääsee mukaan? Lokakuun 46. päivä. My goal is to get through it. I need to fuck my loose. Uusi sääntökokoelma, niin tää aiheuttaa sitä, että tässä tulee näitä pisteen laskussa saattaa mennä vähän aikaa, mutta toisaalta sitten me koetaan itse ottelemaan tämä uusi sääntökokoelma, että monipuolistaa tätä lajia tekee tästä hyvin ainakin erilaisen. Tää sääntökokoelma on toistaiseksi vielä vähän aikaa, ja sitten on tosiaan tää kevättalvella, tää on helmikuussa Amerikassa, joten tässä nyt vielä sanotaan, että kaikki on aika sen äärellä. Tää on monien ottelijoiden ensimmäinen kerta tällä sääntökokoelmalla. Suomalaisista ottelijoista Kari ja Antti taitaa olla ainoita, jotka tätä on käyttänyt. Victory! Ja sieltä poistui Hämeenlinnalle Kari Kivistölle. Tiukka matsi, mutta tällä kertaa voitto tosiaan Karille. Seuraavana hypätään taas siihen pienempään painoluokkaan. Elikkä middleweightiin 75 painoluokkaan. Meistä listin Frans Kuusa, joka